Meillä perheessä luetaan tällä hetkellä aika paljon lastenkirjoja, että meillä on itse asiassa joka ilta semmoinen iltasatu hetki, että missä mun tytär saa valita, että mikäs kirja tänään luetaan, että ihan laidasta laitaa. Frozen on aika kova sana tällä hetkellä, että niitä satuja on tullut luettu paljon. Ja mikä sellaisia leikkejäkin on laidasta laitaa, että mitä ikinä itse toi vanhempi tytär haluaakaan, että sillä on oikein kova mielikuvitus, niin sieltä tulee jos jonkinlaista leikkiä, että oikein mukavaa aikaa viettää niin kuin perheen kesken ja leikkiä meidän vastaan.